Ei muuta kuin hyvää huomenta. Pikkasen on harmaampi päivä, mutta ja yöllä satanut, mutta muuten kuivaa. Ja lähdetään katsoa, minkälaista on Rubbestadin huipulle. Jos taivas vähän aukeaa siihen mennessä, kun ollaan huipulla. Tää oli ihan huippu homma, mutta eiköhän tää ole lähön aika. Pahinnoissa kouruissa on se, että pelkää, että polkimet osuu reunaan. Tässä oli ykköskruksi. Ja tässä nyt tarkoituksella jäykistellä, mutta se kävi näköjään kuin itestä. No niin, nyt helpotti. Kohta on kakkoskruksi. Joo. Oikealta ei kannata mennä alas, jos itse satutte laskettele täällä päin. Oho, vähän off-camperia. Hienosti! Oho! Hyvä. Tuo asento ei yhtään houkuttanut yrittäkin. Sitten mainline. Loppu pitäisi olla sitten ihan lupsakkaata. Vähän pelottaa vaan nuo kivet ja juuret, kun on kosteita.
Ei elämää. Reppu osuu pikkasen. Hetken mietin, että tarttuuko johonkin remmiin tai lenkkiin. Tuossa oli opasta alun, niin sanoi, että täällä on ollut tansseja joskus. Ja voi. Nyt on siisti. Ai että. Hei. Hienosti tätä tanssii nuo lehdet tapsa renkaiden alle. Hehe. Hyppöpomppa. Oh yeah! Puff!